Bauma on täynnä pyöräkuormaa ja maanrakennuskoneita ja muuta, ja niissä tarvitaan vaakoja. Ja mistäs muualta niitä löytyy kuin Suomesta, Made in Tampere, vai mitä, Markus? Kyllä näin on. Meiltä saa maailman parhaat vaat, niin työkoneisiin kuin järeempääkin punnituksia. Ja vähän pilveä päälle. Pilvi on vakio juttu nykyään. Mitäs Tamtroniin, niin te olette aina vahvasti Baumassa, niin montako kertaa olette ollut? Tämä on nyt 10. kerta, että siinäkin mielessä juhlatapahtuma meille. Hieno olla täällä taas. Ja joku ajattelee, että vasta 10. kerta, mutta jos Bauma on 3 vuoden välein, niin eikö se tarkoita, että 30 vuotta oltu joka kerta? Joo, mä olin silloin 10 vanha, niin kun ekaa kertaa ollut. Sä et ollut ihan ekas. No, mä en ollut vielä, mutta on me itsekin ollut aika monta kertaa, että on tämä semmoinen vakio juttu, missä on pakko ollakin. Mitä sitten muuta niin Tamtron on tuonut, niin keihään kärjet täällä Bauma, niin eikö se lähde Vanpoveri pyöräkuorma ja Vaasta? Kyllä se on, niin kuin maanrakennus on meille täällä varsinkin, niin on erittäin tärkeä segmentti ja tärkeä tuote. Ja siitähän löytyy tässä. Itse. Joo, niin. Kyllä. Eikö tämä uudistunut Vanpoveri aika hiljaa? No, tämä on nyt ollut muutaman vuoden meillä käytössä, mutta tätä samaa näyttölaitettahan käytetään siinä muissakin applikaatioissa. Mutta tämä on nyt jo pari vuotta koeponnistettu ja asiakkaat tykkää, että se on niin kuin nykyaikainen. Kosketusnäyttö on herkkä ja kestää suomalaistakin säätä, helteitä ja pakkasia ja näin poispäin. Eli toimii täällä Alppi-ympäristössä? Kyllä, sitten. Myös keskisessä Euroopassa toimii. Mitäs pyöräkuormaaja vaan olisi? Minkämoinen tämä Euroopan markkina on niin kuin kooltaan? Tai kuinka tärkeä se on Tamtronille näissä tuotteissa? No, Saksahan on isoin markkina Euroopassa ja siinä mielessä meillekin tosi tärkeä. Ja meillähän on tytäryhtiöitä nyt täällä Saksan lisäksi on Puolassa ja Tsekeissä, Slovakiassa. Ja sitten on Pohjoismaissa myöskin, mutta kotimarkkinat meillä on tosi, tosi tärkeitä ja tietty kilpailukin on kovaa, mutta siksi me ollaan täällä, me ollaan valmiita kilpailemaan. Ja omilla yhtiöillä, henkilökunnalla, lähes kaikilla tärkeillä markkinoilla. Kyllä, ja Saksassakin meillä tämä huoltobisnes on sitten tosi tärkeä myöskin, että tämän laitemyynnin ja pilvimyynnin lisäksi. Mitäs tuossa sitten tämä pilvipalvelu Tamtron, niistä on jo vuosikausia puhuttu ja nehän on niin tänä päivänä ne hyvin kattavat. Joo, kyllä siihen on satsattu, sitä on kehitetty ja tosiaan tämän meidän uusimman Tamtronin OneCloudin päälle on rakennettu nämä meidän punnitusjärjestelmät ja tosiaan niin pyöräkuormaajavaat kuin autovaatkin saadaan sinne. Ja lisäksi tuon OneCloudin päälle on rakennettu Tamtron OneScalex, eli tämä pilvipohjainen autovaakasofta, minkä saa yhdistettyä kaikkiin autovaakoihin, ei vaan Tamtronin, mutta myös vanhoihin ja olemassa oleviin. Että. Ja hyödynnetään pilveä jo nykyään puutavara-autoissakin. No joo, siellä myös, että siellä on iso määrä meillä puutavaravaakoja myös siellä segmentissä. Mutta. Mitäs pyöräkuormaa vaan olisi, kuinka yleistä se on, että pilvipalvelua jo hyödynnetään? Sanotaan, että Pohjoismaissa se on niin kuin melkein joka koneessa on jo pilvipalvelut, että sitten itäisemmässä Euroopassa se on vähän harvinaisempaa, mutta kyllä me Saksaankin sitä kovasti pusketaan, koska siitä on niin kuin asiakkaalle etuja ja hyötyjä, niin se on se tärkein syy. Ja eikö sitten tuollainen teollisuus tai Murskemontulla tai muualla toi Tamtronin Skale autovaat, niin eikö se ole niin, että sitä nykyään kuski pystyy niin kuin kännykän kautta operoimaan, siellä ei tarvitse enää niitä purkkeja ja lähettämöjä. Justiin näin, että ihan mobiilisti kuski itse hoitaa sen punnituksen ja lisäksi siinä softassa on sitten on operaattorille omat näkymät ja operaattori voi hanskata vaikka 10 saittia samaan aikaan ja siellä on eri rooleja, kuormantarkastajaa ja pääjohtajalle raportointiominaisuudet ja näin. Että. Suoraan siitä. Mitä sitten, kun täällä ollaan Saksassa, syödään bratwurstia ja juodaan weissbieria, niin kuinka kotimaassa, niin kuinka siellä huolto ja varmennus ja muut palvelut, niin kuinka ne pelaa? No meillä on ollut tosi hyvä vuosi ja tietty niin kuin meidän maan kattava huoltoverkosto, jos Suomesta puhutaan, niin se on meillä niin kuin yksi kilpailuetu, että sellaista ei muilta löydy, että sen päälle on hyvä rakentaa. Ja kyllähän tännekin Suomessa teidän asiakkaita tulee, vaikka Saksaa markkinoidaan. No joo, tässä koko ajan pyörii myös suomalaisia, mutta ympäri maailmaa. Kyllä täällä on, tää on kansainvälinen maailman isoin tapahtuma. Niin. Ja tuo näyttää pyörivän toimitusjohtajakin, niin hetkellisesti tervehdys. Vapaana. Moi, joo. Mitä kuuluu? Kiitos, ihan hyvää. Tässä on hyvin lähtenyt messut vauhtiin ja tuntuu, että porukka on ehkä toi sateinen keli tänään auttaa, että enempi tullaan sisälle ensin ja tutustumaan, mutta oikein paljon on ollut
ollut jo sekä saksalaisia että kansainvälisiä kyselijöitä. Tässä oli äsken Kroatiasta yksi herra, joka oli kiinnostunut tästä meidän Vanskalex-pilvipalvelusta. Ja niin kuin Markuksen kanssa todettiin, niin Tamtron on 10. kerran Baumas, eli 30 vuotta sitten on Pentti ja kumppanit tänne itsensä varmaan rehannut. Joo. Teillä on muutakin juhlittavaa tänä vuonna. Joo, ihan totta. Meillä on 50-vuotisjuhlavuosi tänä vuonna. Et virallinen päivä on marraskuun alussa, kun 72 yhtiö on perustettu Tampereella ja sitä sitten tullaan juhlimaan henkilökunnan ja kumppaneiden kanssa. Ja vaikka ollaan ympäri maailmaa tytäryhtiöillä ja muuta, niin tuotteet tehdään Tampereella ja sieltä tätä sirkusta johdetaan. Kyllä, joo. Eli tuotekehityshän meillä on Tampereella. Siellä meillä on hyvin vahva tiimi ja itse asiassa tänä vuonna vahvistunut paljon, että paljonhan tuohon ohjelmistopuoleen on tullut osaajia ja siihen tarvitaan jatkossakin, että digitalisaatio vie tätä meidänkin toimintaa eteenpäin. Ja Tamtronin tuotteisiin ollaan tässä lähetyksessäkin moneen kertaan saatu tutustua, niin eiköhän me marraskuun puolivälissä tulla Tampereelle ja tehdä teidän tuotannosta ja tuotekehityksestä ja muualta kunnon koko lähetys, niin ihmiset näkee, mitä tarkoittaa sinivalkoinen Tamtron. Oikein hyvä idea, tervetuloa, niin sovitaan tarkempi päivä siitä, niin tehdään Tamtronia tunnetuksi. 50-vuotisjuhlalähetys. Kyllä, hyvä. Kiitos. Idea. Hyvä. Nähdään, moi moi.